Minä olen Keijo. Ja minä Seppo. Ja tämä on... No. Su. Tänään on Sepon häät. Missä sinä viivyt, presidentti Mansikka? Tässä on mennyt jo 2 tuntia. Mikä sinulla kesti? Presidentti Mansikka, otatko Sepon mieheksesi? Seppo, otatko presidentti Mansikan vaimoksesi? Joo. Tuohan on portaali! Apua! Se tulee! Se imaisee meidät! Minä menen perään! Minä tulen kanssa. Wow, missä me ollaan? En tiedä, mutta tämä näyttää vaaralliselta.